Yeah. What do you think about Mika Kojonkoski? Mitä mieltä olet Kojonkoskista? Mika Kojonkoski vie nuoret ja rahat. He says Mika Kojonkoski takes money out of young people. How? Miten? Koska hän, nuoret pojat on tullut ilman Mikaa ja olisi noussut ja on huipulla ennenkin ollut. Norja on maailman paras mäkihyppymaa. Eli ei täällä tarvita Mikaa Kojonkoskia. Parempi kuin pidätte sen täällä, niin teillä rupeaa kohta menee huonosti. Okay, this is hard for me to translate, but he says that the young kids from Norway, he says that Norway is the best ski jumping country in the world, and the young kids have done their work, and that Mika Kojonkoski's share, according to him isn't as big. So he said that it's best for you to keep him here, so the team Norway will start falling down. So before Mika Kojonkoski came here, Norway didn't do a good job in ski jumping, but now we are like the best again. You don't think that's because of Mika Kojonkoski? Ennen kuin Kojonkoski tuli tänne näin, niin näillähän ei mennyt. Mitäs Mika Kojonkoski on voittanut? Ei mitään muuta perikeli kuin persettä nuollu ja kaikilta muuta mennyt rahaa. Ei mitään muuta. He says that Mika Kojonkoski hasn't won anything as a ski jumper, period. But he doesn't have to, as long as he teach people how to think and to do what they are doing. Eihän sen tarvitse, koska niin kauan kuin hän opettaa muille, kuinka pitää hypätä, niin sehän riittää. Niin, mutta kun hän tekee sen mun opeilla, koska minä opetin Mikaa, mutta Mika ei oppinut. Eli pitää urheilla. Pitää olla lahjakas, pitää reenata. Mika Kojonkoski vie vaan teiltä rahat pois, uskokaa mua. Eli hän on persereikä. And sit. Okei. Okay. Well, what can I say?